Tervetuloa Villa Salmenrannan kesäkonsertteihin Oulun Hietasaareen. Taianomaisella luontoidyllillään Villa Salmenranta houkuttelee esiintyjiksi ensiluokkaisia suomalaisia taiteilijoita, niin tulokkaita kuin vanhoja tuttuja. Kotoisassa entisaikain salongissa taiteilijat ja yleisö saavat kokea toisensa läheltä. Kesäkonserttien perinteisessä oopperailoittelussa laulavat tenori Tuomas Miettola ja baritoni Henri Tikkanen. Uusia kävijöitä Salmenrannassa ovat kansainvälisen Mailin pianokilpailun voittaja Mackenzie Melemed ja Mari-Anni Hilander, joka tulkitsee Liidin helmiä romantiikan ajalta. Suomen pienin ja tunnelmallisin klassisen musiikin juhla. Elämys lähellä Oulun keskustaa.